Tervetuloa tänään meidän testataan. Testataan tätä huonoa uutta Brawl Starsin uutta päivistä. Tää on ihan syöpää. Tää on joku Fortnite-veikkiversi. Skinejä on tullut vähän, tai no muutama skinejä sitten. Viikinkin bullo muuttui niin, aivan hirveän näköiseksi. Tää 3D on ihan siedettävä, mutta kattokaa kuka toi on. Mikä toi on? Tää kuka on ollut aina vai? Hyi nää boksit on ihan vitsin rumia. Mitä et sit kuole sinne? Joo en. Eikö sä hakenu yhtäkään? Ei no hakenu. Kuole mieluummin. Kuole. Ei. Sä olisit, että toivoit sitä. Ei. Tää 3D on ihan siisti, mutta nää tyypit muuttui ihan rumiksi nyt. En ole vielä nähnyt yhtäkään Leonia. Ei kukaan ole semmoista. No niin, me ei. Ei sitä voi, sitä tuli ihan vähän aikaisesti. Tää tuli joku vitsi 20 minä sitten. Tuo on muutenkin vähän lagisempi, ei semmosia lageja, mutta. Tää uusi skini on ihan surkea tästä tällä. Ei vitsi. Ei! Juokse! Ei! Ja ensimmäisen auto, ei helkutti. -6. No, tää sen tän on säilynyt vanhana. Mitä vitsiä? Kato toi rankin kuva, hyi. Minkä rankin? Niin on, joo. Ja huomaako muutenkin mene sinne bändiin, niin sä et oo enää co-leader, sä oot joku vitsin. Ihan joku muu, mä muistan, se oli joku. Mitä vitsiä? Sä oot joku vice-president. Ja mä oon president. Sitten, täällä on joku seniori. Mutta member on sentään ennalla. Ihmeellisiä se on kyllä, että. Seniori. Ei joku member on seniori. Ei oo. Senior on elder. Ei kun niin joo, ei mitään, sori. Avay. Joo. Tänne, jos joku eteni, niin tänne chattiin pääsee täältä ihme ylhäältä ja sitten täältä gloob chat. Niin vittu, mitä paskaa. Tää on ihan perseessä tää. Team chat, mikä ihmeen team? Ihan perseessä tää juttu. Me shoppii, siis tää on. Miks meidän boksi on ton näköne? Miks shoppi on keskellä? En tiedä, miksi megaboksi on tonne? Mäkin sain friitä ton. Mä sain vähän paskimpaa. Hei, toi on muuten aika hyvä. Tää nykyään alkaa tulla näitä ilmaisjuttuja. Yes. Se otettiin varmaan vähän niinku Clash Royaleissa tähänkin. Mm. Tää on Fortnite, kattokaa tää aloitus. Ihan muuten on. Ihan. Missä tässä muuten 4? Ei kun niin, joo. Miten? Ei oo mitään 4 paikkaa, no niin mennä. Missä vasta se on? Niin on jotain Fortnitein. Niin mä vähän sekaisin, koska tää ei oo Fortnite. Siis mä en oikeesti pelaa, mä en tykkää Fortniteista. Ei kukaan tykkää sit. Mä tulin ehkä lopetan tän pelin tän takia. Niin ja paljon, ei siis mitään. Onhan kuin mitä mä just sanoin. Mä en mä tiedä. Mä olisin halunnut, että jos tuli joskus vasta 12 päivässä päivitys. No niin, nyt hävitti heti tolle mulle, mutta juokse vaan pois. No ei vitsi, mitä mä sille pärjään, ei vitsi. Mikä henkutti tolla on? Pakko niinku justiin se mua seurata, niin sieltä, siellä on. Puskasta tulee selille. Mä tiedän. Me yritän olla täällä piilossa hetken aikaa. Mä oon mutu. Hahaha! Hahaha! Nyt se joutuu pakeneen meitä. Niin rektaa se selli tuolta puskasta. En mä tiedä, jos se on. Mä en kaksi yksi. Ei! No niin, ihan edsisti. Kuka sen tappo? Ei ollut mitään hätää, vähän ihan muuta vaan. Siis kuuluu tunnelmaan jo. Siis miksi tää näyttää tältä tää Dynamax? Siis miksi tää koko peli näyttää tältä? Noinko. Parlein toi logo on sentään säilynyt saman. Logo? Niin, mikä tulee ylhäällä näkyy äsken. Ei toi Byperin tai Dynamax hyi, että. Tai Goldinkin on vähän muuttunut. Hyi, mikä tuolla. Olisit kattonut, mikä tuolla Shellillä oli ongelmana, kun se tuo kuvasta. Hyi. No mihin? Hyi. Onko sillä se. Kattoo sitten. Onko mitä vastasena? Se näytti aika nopeasti katsoen vähän jännältä. Joo, me ei muuten noita rektata. Jos toi tekee 800 yhdellä, jolla on siellä, niin tulla niin joo, direktaan. Sähän kuolet sille. Se on aika hyvä sille. Ja mä en oo vielä sanonut tota skinia sen takia, että. Tapasin tois. Sen takia, että joku vähän niinku. Ei! Et sä voita sinne, et sä voi mitään chanssia. Ollaanko me ensimmäistä YouTubesta, joka tekee tässä video, koska. Star Token. Mikä se on? Mikä se on? Onko se vähän niinku Starkey? Räpläjä, ei mä halua pelaa räppiä. Miksi kaikki haluaa yhtäkkiä pelaa mun kanssa, kun tää päivitys on kaikki se. Oh my god! Kaikki on haipeis tästä. Tää päivitys on makea. Mä olin haipeissa tästä jollain tasolla, mutta tää on nyt kyllä vähän ärsyttävä.
Rakivappa Left tässä, jos tällä kirjoilla on niin paljon. Tää tullu viimeisen niinku... Oho, on se näköjään vähän. No joo, ei tää ihan hirveesti oo. Kaksi kirjosanaa vaan. Tähän pystyy kirjoittaa tohon niinku... Kirjoittaa johon juttuissa kun lähtee. Mitä siihen... No, kai se täysin. Mä ajattelin, miksi se niinku halus lähtee. Niin. Missä joku lähti meidän bändistä? En mä tiedä. Hetkonen. Ottelek. Mitä? Tää on joku ihmet siiset. Mikä on se on se tää, missä me nyt ollaan. Sitten vähän lisää pellejä. Katoppa, mistä saa tota, tehtyä itsellesi friend. Rob. Kato. Lähet täältä pois. Sitten tees tosta Creed friend. Ilmaamuttaaksi. Ei niin vaan. Vien mä pääsen pois tuosta. Ei niin vaan tuosta vatsmeja. Vähän lisää peliä. Mä otetaan Mortiksen vanhan skinin. Niin ja Mortiksen vanhan skinin saadaan iloiseksi takaisin. Tai en mä ihan varma, onko se kokonaan vaan. Ei toi muuten ole se. Mä tähän nyt hiipäti duo. Tää on. Ei kun hoho. Koko ajan nää niiveventit tulee ihan koko ajan. Mä oon saanut näitä nevitsi kaksi kertaa. Tässä niin jotain videona. Ennen videoa ja nyt mä sain ne uudestaan. Can't be normal. Tässä tätä laitetaan mä niin, en kohta ihmettele. Tästä varmaan laitetaan pian löytää glitsejä, että miten sua ei voida tappaa mitenkään. Ja sit super siellä saa vuoden sisään korjattuna ehkä. Ehkä. Mutta kyllä tässä varmaan hetken aikaa mennä näiden pienien bugien ja glitsien kanssa, koska semmos nyt sattuu. Tää oli kyllä varmaan isoin päivitys tähän peliin. Voiko sä pelastaa mut? Ja kuka tappo sen? Niin sä pöli kun tapo. Onks sua sellytin? Tapas se. Olisiko sitä apua tai mitään? Mä ammun tässä koko ajan. Niin piti, no! Tuon verran, mä saan sulle ees, että sä lähet karkuun. Hyökkä se kippu. Sillä tulee selly tuolta. Tim, näkö? Tää on ihan erinäköinen sulla ja mulla. Mulla on mä näytön kirkkoksissa eri. Tää sitten mun, no joo, en mä tiedä. mitä? Tää on silleen, minkä, tai sitten, no joo, en mä tiedä. Tää sitten tää on mun vaivan laadukkaampi. Ei, mitä? Mitä? Nyt hyppää, ota ne hyppää. Mä sain tuon sen niistä ja pakeni. Jos tulee nyt joku, niin... Se on molemmat sellyjä. Joo, sellytiimi. Ja molemmilla on toi skinny vielä, kaikki on ihan haipeissa. Kokeillaanko, voiko ottaa kahta samaa tyyppiä? Kokeillaan. Kokeillaan. Kaikki ihan haive, se on uudessa skinny, mutta mun mielestä toi ei ole mikään hirveän hieno. No joo. Mä en tiedä, onko se mitään semmoista, niin kuin, mistä mä tapoisin heti, kun se syntyi. Tuusottaisin tonne puskaan. Hais se. Hei! Hei! Vitsi, skämmeri. Skämmeri! Skämmeri. Yhti, lähdetään karkuun. Ja pistää kommentteja, jos haluat, että mä teen vähän lisää Growtopiaa videoita. Koska... Mikä tuot tekee Growtopiaa? Ke... Yhden kaveri nyt. Aato, nyt. Mun mielestä se on pohjan tossa. Joo. Me muuta tulee semmonen vihreä. Oh no, kato tota sellyä, kun se kuolee tuo ihme tuossa pikkukuussa. Hyi. Näyttää niin epälaadukkaalta toi kuva. Mitä? Hyi helkutti. Tää mappi on kyllä paljon hienompi, sen mä voin sanoa. Tää teille. Mutta hienompi, mutta ärsyttävä. No me ei muuten voita. Monimutkaisen. Monimutkaisen. Liian monimutkaisen. Me ei muuten voita tätä. En vuorka. Oh no. Siihen. Mun YouTube-kaita oli tässä, koska... Joo. Tää nyt vaan oli tässä. Heippa hei.